No niin. Niin kuin siitä kävi ilmi, niin Gran Turismo on poistettu kaupasta ja tuota. Saattaa hyvin olla, että tää on meikäläisen viimeinen peli, jonka ostan nykyiselle sukupolvelle. Voi hyvinkin olla, että jää tosiaan viimeiseksi pelikseli. Olen suunnitellut, että jos nyt hyvin käy, niin tossa ensi kesänä sitten aloittelisin uutta sukupolvea. Ja se nyt on toisaalta vielä vähän niinkö vaiheessa. Mutta joo. Edetään tässä nyt tätä tutoriaalia. Tässä ilmeisesti on jonkinnäköinen tutoriaaliosio. Tuosta tuo musiikki nyt ei kuulu ihan hirveästi tosta. Laitetaan ne pois heti kun mahdollista. The perfect introduction to sports driving is taking part in a track day. Eli paras tutustuminen kilpa-ajoon on osallistuminen, tai sujuu parhaiten osallistumalla ratapäivälle, ja tää antaa mahdollisuuden kokea oikee kilparata. Asetamme, istutamme sinut Renault Sport Clio RS vuosimallin 11 rattiin. Yritä saada tuntumaan, miten auto käyttäytyy ja liikkuu. Ajolinja näytetään radalla, se otetaan pois heti kun mahdollista. Käytä sitä apuna radalla ollessasi noin niinku vapaasti suomennettuna. Kun linja muuttuu punaiseksi, jarruta, ja jos et, niin vedät ulos radalta. Kontrollit näytetään siellä. Kokeile yksi kierros, katsotaan mitä siitä tulee. Aluksi keskityy perusjuttuihin, pitoon ja kiihdyttelyyn ja tehokkaaseen jarrutteluun ja yritä seurata ajolinjaa mahdollisimman tarkasti. Will do. Katsotaan saadaanko me noita. Ei tietystikään saada noita. Ja sama linja muuttuu punaiseksi, niin anna jää. Nopeet rasin liikkeet aiheuttaa epätasapainoa, joten yritä saada tai tehdä tavaksi pyöritellä rattia mahdollisimman pehmeästi. Selvä, no se ei tällä ohjaimella oikein oo kovinkaan mahdollista. Mutta yritetään parhaamme. Tuolla toi ratti
poliin systeemi. Paina selekti kuvakulman vaihtamiseksi. Ota se, mikä sopii sinulle parhaiten. Yritän nyt opetella tätä sisäkuvakulmaa, koska käsittääkseni tässä nyt on kaikki autot tarkasti mallinnettu myös sisältä. Autoja täytyy ohjata hellästi tai tarkasti tai mitenkä tuo nyt, mikä se nyt on tarkka sana, delicately, eli hienovaraisesti, kun mennään kovilla nopeuksilla. Jarruta määrätietoisesti ja päättäväisesti. Ja ainoastaan silloin, kun mennään suoraan linjaan, selvä homma. Siellähän on heti. Kun rata tulee tutuksi pikkuhiljaa, niin asteittain lisää nopeutta mutkissa. Yritän löytää optimaalisin nopeus, millä pystyt seuraamaan ajolinjaa. Meikäläinen lähtee laittaa jauhelia kiito tulille, kello pirahti tuolla, hetki menee pieni. No niin. Eli kun rata tulee tutuksi, asteittain lisää nopeutta mutkissa, yritä löytää optimaalinen nopeus, jolla voit seurata tai jolla pystyt seuraamaan ajolinjaa puhtaasti. Se meni vähän reisille. Kiihdytään ainoastaan silloin, kun oot lopettanut kääntymisen. Lisää tehoa hitaasti ja tasaisesti. Finish. What a run. Nicely driven. No eiköhän tää tutoriaali nyt riitä. Kyllä kai nyt jokainen osaa konsolilla autoa ajaa. Siitä miten nopeasti en sano mitään, mutta kyllä se varmasti jokainen osaa liikkeelle laittaa. No niin, onnittelut ensimmäisen ratapäivän suorittamisesta. Palkintona sinulle annetaan muutama krediitti. Muutama on näköjään japanilaisille 30 000, mutta näin aluksi käytetään nämä krediitit. Eli toimintadollarit ensimmäisen auton ostoon ja auton ostamiseksi valitse dealership-ikoni, eli kuva. Miksi et ostaisi aluksi Honda Fit RS vuosi mallia 2010? No onko sen pakko ostaa sitten? Onko pakko, jos ei tahdo? Voinko mä ostaa jonkun muun? Voinko mä ostaa käytetyn auto?
No, ilmeisesti en. Ostetaan nyt sit se Honda Fitti. Ihan sama. Ja värillä ei oo väliä, kunhan se on musta. Car information, niitä voi jokainen sitten lukea omalla ajalla. Oletko varma, että haluat ostaa tämän auton? Se on vähän hölmö kysymys ehkä, koska pakkohan se on ostaa. Delivering your new car. Onnittelut ensimmäisen auton saamisesta. Jokaisella autolla on performance point rating, eli tää pistesysteemi, jota on nyt ikävä kyllä ruvettu käyttämään, joka antaa suuntaa auton suorituskyvystä. K-autossa on esimerkiksi siltä Hondassa on 350 pp, se on aika kova. No en tiedä, muista yhtään paljon vitosessa oli. Tietyt kisat vaatii tietyn pp-määrän, jotta sinne pääsee sisään. Tarkista pääsyvaatimukset huolellisesti. Autokaupassa on suuri ja laaja valikoima autoja. Ja sitten kerrotaan, miten niitä voi selata. Valitsemalla recommended cars, eli suositellut autot, näkee parhaiten ilmeisesti parhaat autot, jotka olisi niinku sillä hetkellä parhaat, tai siis autot, jotka on sillä hetkellä parhaita uran etenemiseksi tai sitten tiettyyn kisakategoriaan, kuten Super GT, Touring Cari tai NASCARi. Selvä. Mutta okei, on niin aika aloittaa ensimmäinen kisa. Menen noviisi luokkaan, eli noobi luokkaan Eli noviisi luokkaa, eli edellisessä taisi olla Beginner. Mutta mä nyt kovasti haluaisin noita musiikkeja ottaa pois. Mistä mä saisin musiikit pois? Start on menu, sitten option. Units on kilometrit. Menikö se kilometrit? Meni. Noin, sitten laitetaan tosta, että oppista keikkaa breikki ja eikä mitään. Olkoon toi nyt vaikka sitten, että mikä hito nitro. Olkoon toi sit nitro. Toi on accelerate. Toi saa kans olla vaikka sitten nitro. Show hide ghost. Steering. Reverse break. Joo, startti. Stick left, stick right. Steering, hyvä. Painetaan. Laitetaan tohon, että gear up. Ja tohon, että gear down. Jos vaikka jossain vaiheessa ajellaan sitten.
manuaalivaihteita, mutta meikäläinen nyt yleensä ei jaksa näitä autopeleissä manuaalivaihteistoa käyttää, koska jos mä haluan leikkiä vaihteella, mä menen ajamaan omalla autollani. Mutta ei siitä sen enempää. Joo. Mennään katsomaan, minkälainen ajetaan tosta nyt ensimmäinen. Oho, Sunday Cup on nyt vähän. No ei ollutkaan. Joo, siis eli tässä nyt jonkinnäköinen tähtisysteemi. Eli samat tutut kisat kuin ennenkin, high speed. Noin nyt ei pääsekään. Mutta nyt jos katsoo, niin tähtisysteemillä tulee näköjään edistystä, eli vaikuttaa siltä, että toi GT5:sta tuttu ränkkisysteemi on nyt hävitetty. Se oli mun mielestä vähän hankala, koska siinä joutui ainakin loppuvaiheessa, mä tykkään, että joutui sahaamaan aika paljon sitten niinku samoja kisoja uudestaan ja uudestaan, että pääsi niinku eteenpäin, ja mä en itse vieläkään taida olla siinä ylimmällä tasolla, eli mulla on siellä muutama kisa vielä lukossa, mutta ne nyt jää sitten ajamatta, ei maha mitään, ne olisi ollut muutenkin niitä 24 tunnin kisoja, niin olkootuskin, niitä olisi koskaan tullut ajettuukaan, mutta nyt mä käyn taas ton jauhelin ja keiton tuolta heittää pois liedeltä, niin hetki menee taas. No niin, ajetaan sitten. Ensimmäinen kisa alta pois, niin meikäläinen pääsee syömään. Siellä oli sen verran hyvät tuoksut jo, että ihan rupes nälkä kurnimaan. Ja nyt soi toi puhelinkin. No niin. Nythän mä just honasin, että meillähän on vielä toi ajolinja päällä. Sitten on jos edelleen otetaan toi uistonesto, laitetaan ykkösellä, niin jos ei se ihan niin paljon sytis. Mutta jäi vielä toi Samperin toi perhana musiikki jäi päälle. No, yritetään pärjätä tällä kertaa. Otetaan sitten seuraavaksi poissa. Mutta tuttu ja turvallinen jo Gran Turismo 1:ssä ollut high speed ring. Ei siinä mitään. Varmasti kovatasoinen kisa tulee olemaan, näyttäisi olevan tällaisia lapsiperhe äitien autoja. A-Mersu ohitettiin muun muassa ensimmäisenä. Sitten tulee joko kaksi Nissan Micraa. Sitten oli ikäs tuoli. Mistä me nähtiin taakse? Siinä on ainakin vanha. Onko se nyt sitten Honda? Älkää ampuko, jos mä nyt sanoin väärin, mutta onko Nissan, joka siinä oli? Nissan Exa. Älähän nyt törki, hyvä mies. Oho.
unohtui toi taaksepäin kattominen laittaa, että koitetaan nyt pärjätä noilla peileillä. Ja tässä nyt hirveesti tota... haastajia on tulossa takaa, mutta toi vanha Nishunashun ja sekin alkaa olla jo aika pitkällä. Suora viimeinen mutka häämöttää. Menisikö jarruttamatta? Kyllähän se nyt taipuu tässä jarruttamatta. Sen verran tota kantattiin mutkaan. Tulee nätisti, tulee. Siitä komia voitto. First of many. Heti tulee drop hyy. Pieni yllätys, että meni näinkin kauan, kuitenkin melkein puoli tuntia. Kesti ensimmäiseen drop hyy yleensä. Yleensä se ensimmäinen drop hyy tulee siitä, että saat pelin ensimmäistä kertaa käyntiin, mutta tuota... mikäs toi oli? Exakanovy. LA version type jotain. Nyt jos tosta laskee nopeasti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 autoa on näköjään maksimimäärä. Eli tuota. Ruuhkaa tulee varmaan olemaan joissain kisoissa, no sitten varmaan niissä ihan niin sanotusti aidoissa tai oikeissa kisoissa sitten. Sitten katsotaan tätä replayta, mitä tää näyttää. Vieläkö varjot on kovinkin kulmakkaita ja sieltä tulla vauhilla. Nishunashuneista ohi. Se oli Fiat Punto se keltainen, joo. Vanha Punto vielä. No joo, ihan hyvältä näyttää. Ja startilla poistutaan. Ja vähän toimintadollareitakin sitten tulee. 4020. Sitten mistä toi 20 tohon tulee, mutta otetaan vastaan. Mennään vaikka kahvilla sitten. Mut joo, siinä oli ensimmäinen kisa. Eli tähtiä tulee siis kisan ajamisesta. Yksi tähti kolmannesta sijasta, toinen tähti ja ykkös sijasta kolmas tähti. Ja tuossa lukee, niin ansaitsit 3 tähteä. Niin, onnittelut ensimmäisen kisan voitosta ja suorittamisesta. Onnistuit myös voittamaan ensimmäistä kertaa. Odotamme näkevämme, mitenkä, kuinka kehityt kuljettajana. Tuskin sitä nyt tällainen jäädä kovin paljon kehittyy, parhaani tietysti yritän. Uramoodin. Kisatapahtumissa ansaitset tähtiä ja pätäkkää suorituksen perusteella, no sen me tuossa jo arvattiin aikaisemmin itsekin. No niin, ja mene. Mene ja yritä suorittaa kaikki noviisiluokan kisat. Selvä. Siirrytään seuraavaan kilpailuun. Valitse exit valikosta. Ja minä painan nyt exittiä tälle videolle ja
Ei nyt varmaan ihan joka kisasta tuu video, mutta voitte odotella GT6-videoita aina silloin tälle. Ja menuu taas tarjotaan, se onkin hyvä muistutus, täytyy käydä noin musiikit ottaa kisasta pois. Mutta ei siinä mitään. Tykkäätte GT6:sta, jos tykkäätte, ja katsotte sitten videoita, jos nekin vielä miellyttää. Mutta joo, ihan hyvän näköinen uusi GT6, ja tutkitaan sitä vähän lisää ja kutkitaan sitten myöhemmin.